Moi, olen Erkki Laitila. Esittelen tässä Meta-yliopiston puitteissa aiheen visuaalisuus voittaa. Se tarkoittaa erilaisia viestinnän tapoja, missä visuaalinen menetelmä olisi paras. Symbolinen kuva tulee Meta-yliopiston tekoälykonseptista, joka liittyy meta-ajatteluun. Tässä onkin tämä konseptin kuva. Ja tässä, niin kuin monessa muussa, kun suunta merkitsee, ollaan menossa vasemmalta oikealle kohti menestystä. Ja yksi kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Tämä on tunnettu asia. Ja tässä on kysymys kyvystä, visuaalisuuden ymmärtämisen kyvystä, viestinnän kyvystä. Ja esimerkkinä visuaalinen laki, joka on erittäin lupaava tapa lähteä lainsäädäntöä muuttamaan visuaalisempaan suuntaan, koska silloin siltä saadaan ne suhteet paremmin esille. Ja tässä on kysymys ajattelumenetelmästä, joka ei maksa mitään, eli henkilöt, jotka lähtee visualisointia käyttämään, niin voi vapaasti sitten käyttää sitä. Taustana Meta-yliopistolla on tässä muutaman vuoden kokemus nimenomaan tästä systeemisen metodiikan kehittämisestä visuaalisella tavalla. Eli tässä on tietynlainen löytämisen kutina. Avistus siitä, että voidaan löytää jotakin oikein hyvää ja halu todistaa se. Ja konteksti, eli tämä customer pain asiakkaan tila on se, että yhteiskunta on tietyllä tavalla menossa huonompaan suuntaan, sivistyksen taso ehkä laskee ja koulutus on ongelmissa. Ja minulla henkilökohtaisesti on vielä uskoa jäljellä edistymiseen ja sitä kautta haluan markkinoida tämmöistä järkevän ajattelun menetelmää, jossa visuaalisuus on yksi olennainen osa. Ja lähtökohtana tälle kehitykselle on se, että otetaan inputiksi tähän Demingin ympyrä Ekstrand-Rudzek nykyiset parhaat teoriat ja visuaalisuuden menetelmät, joita mä olen kartoittanut pitkältä aikaa, yli 10 vuoden aikana. Ja tässä tarkoituksena on esitellä tämä idea. Tämä ei ole täydellinen käsikirja siitä kaikesta, mitä visuaalisuutta systeemiajatteluun voi liittyä. Ehdottaa, että tästä taidosta saisi merkittävän viestinnän metodin tulevaisuuden tarpeisiin. Ja nyt sitten tämä kokonaiskäsitys, mikä liittyy visuaalisuuteen ja moderniin viestintään, meillä on moderniin tieteeseen myöskin, niin siinä on tietty yläosa konteksti, jonka tämä liittyy, visualisointi, ja se konsepti määritellään tässä kohta, ja sitten siihen liittyy systeemi. Tätä lähdetään sitten käytännössä esittelemään ja rakentamaan ja katsotaan, mikälainen tilanne siinä on. Ja ykkösenä tässä on se teema, mistä lähdetään liikkeelle, visuaalisuuden voima. Kuvitellaan, että sillä on samanlaista voimaa kuin jollakin generaattorilla tai voimalaitoksella. Haasteena on nyt se, että kuka on keksinyt nämä lomakkeet ja vanhat tavat. Voitaisiko muuttua tämmöisestä tekstipainotteisesta käsittelystä vähän uudempaan ajatteluun, ja tässä onkin kuningasajatukseksi määritelty, kuinka tekstiä voidaan korvata tämmöisellä älykkäämmällä esittämisen tavalla, kuten esimerkiksi tämä näyttöruutu tällä hetkellä. Ja systeemi lähdetään määrittelemään sillä tavalla, että esitellään erilaisia käyttötilanteita, missä tarvitaan visualisointia tai mistä sitä on hyötyä, ja suunnitelmaosuudessa kerrotaan semantiikasta, semiantiikasta, lyhyesti, mitä ne tarkoittaa, merkityksiä, ja sitä kautta katsotaan, mitä onnistumisia on saatu aikaan. Tämä alaosa kertoo sitten, että miten me voidaan koko maailmaa edistää, uudistaa sillä tavalla, että jos onnistutaan visualisoinnin demonstroimisessa, niin sitä päättää yhdessä tekemään sitä kaikilla elimillä, esimerkiksi politiikassa yhteiseen. Elinvoima voi lisääntyä siitä ja yhteiskunta alkaa voimaan paremmin kuin paremmin osataan viestittää toistemme kanssa. Sitten tästä voimasta. Mikä voima voi liittyä kuvaan? No, tässä on erilainen esitys, minkälaista tämä maailma tällä hetkellä on. Se on kompleksisoitu verkosto, jossa on jotain keskipisteitä ja sitten siellä on erilaisia toimijoita, systeemeitä, verkostoita, ihmisiä, yrityksiä, tieteenaloja, käytännön aloja. Kaikki verkostoituu keskenään ja jokaisen ihmisen pitäisi täällä verkoston sisällä ymmärtää, mikä se oma tilanne on.
Jarruna tässä on tekstipainotteinen ajattelu muun muassa. Emme voida kuvata näitä palkoita esittää tekstinä sillä tavalla, että joku jaksaa viitsiä lukea tai ja vielä ymmärtää. Tähän keskipisteessä olevaan, sulkujen keskellä olevaan alueeseen nykytilanteeseen valitettavasti liittyy autoritaarinen ajattelu, lineaarinen ajattelu. Kuvitellaan, että sillä on yksi vastaavuuksia ja yksi moneen vastaavuuksia ja näin edelleen. Tämmöisiä kanonisia totuuksia kuvitellaan, että niitä on olemassa, mutta nykyisessä verkostuneessa maailmassa enää 2000-luvulla ei tilanne ole enää se, koska puhutaan digitaalisista asioista. Ja sitten tieto siirtyy niin nopeasti erilaisia väyliä myöten, että sitä ei voi enää tällä vanha-aikaisella tekstimassalla käsitellä. Ja sitten myöskin nämä monet koneoppimisen menetelmät on täysin mahdottomia tällä tavalla. Tarvitaan tämmöinen yhteistyöhenkinen, tekstuaalinen, visuaalinen esitystapa, jota mä tässä tuon juuri esille. Eli maailma on muuttunut viimeistäänkin vuonna 2000 lähtien se alkoi muuttumaan. Ja jos joku henkilö ei ymmärrä tätä verkostomaisuutta ja luusysteemisyyttä, eikä näitä kaavioita osaa lukea, niin ei ymmärrä paljonkaan mitään. Se on semmoinen valitettava totuus. Ehkä ei pysty ainakaan suunnittelemaan isompia kuvioita. Mitä yliopisto haluaa avata tämän, joka edistää yhteistä tietämystä, osaamista. Nyt sitten näistä haasteista. Meillä on tietynlaisia jarrumiehiä, jarrunaisia, jotka heillä on tämmöinen ajattelutapa, että täytä ensin lomake. Niitä samanlaisia ajattelutapoja löytyy asiakaspalvelusta, tieteestä, sosiaalista mediasta, mediasta. Täytä lomake ja poistu. Se on kylmää kyytiä asiakaspalvelussa. Tieteessä sanotaan tutkijalle, että kirjoita siitä artikkeli eikä muuta. Sitten kirjoita toinen artikkeli, kolmas artikkeli, eikä se sitten kehity mihinkään suuntaan. Ja mediassa, somessa osapuolet A ja B keskustelevat sillä tavalla, että eivät kunnolla ehdi ajattelemaan. Ja sitten varsinkin tämän kolmannen osapuolen kannalta, niin vastauksia, kysymyksiä ja vastauksia tulee niin nopeasti, ettei siinä ole mitään tolkkua. Mutta se, joka on keksinyt nämä lomakkeet, elää vielä meidän keskuudessamme ehkä 10, 20 vuotta, 30 vuotta enempikin, ja sitten he estävät kehitystä. Jossain vaiheessa visuaalisuus alkaa lyödä läpi, koska nämä tietokoneet on tehty sitä varten, että näillä voi monella tavalla kommunikoida. Mutta kuka enää lukee kirjoja? Ei välttämättä kukaan. Se on tämmöinen toisenlainen totuus. Ihmiset ei lue, eikä ne keskustele kunnolla, ajattelevat liian nopeasti. Visuaalisuus ja interaktiivisuus on näitä selvityskeinoja maailmanlaajuisesti. Sen takia Meta-yliopisto on ottanut tavoitteeksi korvata tekstiä, muuttaa sitä muihin muotoihin. Esimerkiksi kaikkiin muotoihin, mitä tietokoneelta löytyy. Tässä on näitä asioita. Voidaan soveltaa missä millä lailla tahansa. No mistä tässä on kysymys? Miten voidaan ymmärtää mitä tahansa? Miten yleensä voidaan näitä metodiikkoja kehittää? Siihen liittyy metakognitio, kognitio myöskin. Mitä on tieto? Meta-ajattelu tulee tämmöksi omaksi näkökulmaksi. Se on abstrahointia. Siihen liittyy odotukset, saavutukset ja tietynlaisia sektoreita, mitä kuvataan intentiolle asioille mukaan. Ja tässä on yksi toinen arvostettu tutkija, John Sova, joka on esittänyt maailmaa, että se liittyy maailman ja teorian välillä on malli, ja se voi olla visuaalinen malli, ja se tarkentuu, ja kun se malli saadaan, niin sitä abstraktioidaan ja saadaan tietynlaisia arvioita tietyllä tarkkuustasolla. Ja ne teoriat voidaan tietyllä tavalla todistaa oikeaksi tai vääräksi. Ja tämä on suht monimutkainenkin esitys tässä, mutta jos puhutaan siitä, että meillä on käytäntö ja teoria ja mallit on siinä puolessa välissä, niin se on myöskin yksi totuus, missä sitä voi käyttää. Ja sitten tässä tuleekin niihin käyttötapauksiin, että voidaan kompleksisia tapauksia tuoda esille. Ne on kaikkien katseltavissa, myöskin inhottavat ilmiöt, vaikeat ongelmat, ristiriidat, oikeustapaukset ja muut vastaavat. Siinäpä niitä on.
ja kuinka niitä voi selkeyttää. Yksi hyvä tapa on lähteä keskipisteestä, eli otetaan joku kohde. Sen kohteen oma kuva, se voi olla henkilö tai sitten joku ongelma, talouskriisi, poliittinen tilanne ja näin edelleen. Niin tässä on Metalliopiston suosittamia tapoja kuvata erillä tavalla tämmöisiä ilmiöitä. Ja näillä on tietyt symboliset kooditkin, kreikkalaiset aakkoset, esimerkiksi alfa kuva alkua ja omega loppua, ja sitten näiden välillä tapahtuu. Eli nämä kaikki sektorit on tiettyjä tärkeitä asioita. Ja intentionaalisessa tuossa keskellä tulee itse kuvaa sen järjestelmäsysteemin osapuolen tarkoituksia, minkä se pyrkii. Sitten tässä kuvataan, miten tarkoitetaan suunnilla ja nuolilla, mitä on systeemikaaviot, arkkitehtuuri. Sitten tämmöinen prosessimaisuus löytyy täältä. Sitten riippuvuudet ja virtaukset. Ja sitten ideointi. Eli tässä on tietyt metakäsitykset, mitä systeemillä pitäisi olla. Ne on määritelty näihin 8 kohtaan. Ja sitten kun otetaan mukaan nämä symbolimäärittelyt, mitä Metalliopisto suosittelee, niin näille saadaan yhdistetty kuva. Mutta ensiksi tämä arkkitehtuuri, niin se on tyypillisesti tämmöinen suht kiinteä rakennelma. Ja tässä on sitten ne tietyt rivit ja sarakkeet, ja se kuvaa perinteistä työmuotoa, tämmöinen arkkitehtuuri. Se arkkitehtuuri pyrkii vakiinnuttamaan jotakin. Mutta sen sijaan, kun systeemiin tulee uutta tietoa, uusia ideoita, niin se vaatii uudenlaisia käsitteitä ja verkostoitumista, ja sitä kautta tapahtuu evoluutiota kehittymistä. Se on tässä numero 5. Ja sitten mitä tämä kaikki tarkoittaa yhteensä, niin systeemiajattelun peruskaavakuva, että se keskimääräisesti lähtee jostakin analyysistä liikkeelle. Esimerkiksi Ruotsin poliittinen tilanne, analysoidaan sitä, sitten saadaan kohde ja sitten tehdään siitä synteesiä, niin kuin sanomalehdissä tehdään, media tekee. Mutta sen lisäksi saadaan mahdollisuus esittää kysymyksiä ja ratkaisuja. Ja tämä korostuu nyt nimenomaan systeemiajattelun näkökulman takia, koska tänne keskipisteeseen saa sitä tietoa, esimerkiksi tällä tavalla kuin tämä oikea puolimaasto, jolloin päästään lähemmäs tieteellistä tarkentavaa tutkimusta, jonka voidaan palata ja palata. Ja kun siihen voidaan palata, niin silloin se lopullinen tieto muodostuu vaiheittain tarpeeksi tarkkaan ja tarpeeksi hitaasti. Tai näitä vaihtoehtoja tulee, koska siihen tulee mukaan myöskin näitä tämmöisiä tunnettuja käytännöllisiä kaupallisia menetelmiä kuin SWOT-analyysit, QFD, tämmöinen tietynlainen ideoiden vertailumenetelmä, business model canvas ja tällä tavalla. Eli kun meillä on tämä visualisointi, niin siihen liittyy sitten näitä muita menetelmiä. Ja tarkoitus onkin saada nämä menetelmät niin joustavaksi, että ne sekoittuu keskenään, jolloin ei olla yhden esitystavan varassa, vaan ne kaikki kuuluu toisiinsa. Ja niin kuin UML on siellä IT-puolella vastaavallainen universaali menetelmä. Ja nyt tässä on tämä sama kuva kuin äsken, ja sinne on laitettu nämä symboliset merkinnät eri suuntiin. Eli kun esimerkiksi tarkastellaan kakkosta, joka liittyy tutkimukseen, tietoon, tieteeseen, kokemukseen, heuristiikkaan, niin siihen liittyy tämä intentionaalisuus, ja silloin siinä käytetään vastaavanlaisia selityksiä, mitkä täällä visualisointin puolella löytyy, samalta niin kuin symbolit ja näin edelleen. Eli tässä on tietynlainen vastaus. Se, joka lähtee käyttämään näitä menetelmiä, niin löytää helposti näitä tapoja, että tiettyyn tarkoitukseen on tietynlaiset visualisointimaltavat. Ja tämmöisessä aineistossa kuin Robert Edson Systems Thinking Applied Primer, niin sieltä löytyy ansiokkaasti erilaisia menetelmiä, jotka kuvaa juuri näitä SWOT, QFD, BMC ja näin. Eli kaikki paras tieto, mitä liike-elämässä tällä hetkellä on, suurin piirtein, niin on näitä systeemisiä menetelmiä, ja ne kaikki liittyy tavallaan myöskin tähän visualisointiin, jos näin halutaan. Tässä videossa tuodaan esille nimenomaan tapoja selkeyttä ajatuksia, mutta aihekuvaksi. Ja sitten jokainen katsoja voi katsoa, missä voi soveltaa. Esimerkiksi palveluja kehitettäessä, tekoälyä suunniteltaessa ja näin edelleen.
Sitten tämmöinen alkainen kysymys, että miksi ihmisten kommunikointi on jämähtänyt sinne teksti- ja puhan tuottamisen tasolle, eikä ole kehittänyt sitä eteenpäin, koska se ei oikein riitä. Sen näkee politiikassa, että tämmöinen periaatteinen puheena jauhaminen ei kovin pitkälle vie, vaan tarvitaan konkreettisempia näkökulmia. Nyt esitellään nämä 8 eri ryhmää, joissa on erilaisia visualisointitapoja. Symbolit on tuotu tässä ykkösenä, koska se kuvaa evoluutiokehitystä, systeemin elinkaarta tai esimerkiksi yrityksen koko elinkaarta alusta, kun se perustetaan siihen asti, kun se vielä toimii. Ja tässä on tietynlainen symbolinen kuva, joka on Betacodex-nimisestä menetelmästä poimittu, että sillä lähdetään alfasta liikkeelle ja pyritään tuonne omegaan integraatiota, samaa integraatiota kypsymään. Ja vastavaihtoehtona siinä on negatiivinen vaihtoehto, että se systeemi taantuu jossakin beta-vaiheessa. Joku versio ei enää toimikaan ja näin se systeemi tavallaan romahtaa. Mutta tässä todella ideana on löytää tänne alfa ja omegan väliin niitä välivaiheita, jotka siellä on tärkeitä, jotta sitten kehitys menee suotuisa suuntaan. Ja näitä muita kreikkalaisia symboleita kuin alfa ja omega ja beta, niin on poimittu esimerkiksi mallintamisen yhteisöstä, kansainvälisistä IT-yhteisöistä, ja siinä on saatu muutamia muita symboleita. Tässä niitä onkin lueteltu. Näin tulee ne 8 näkökulmaa, ja lambda on siinä se keskipiste, eli kuvitellaan, että se lambda-kohdassa tapahtuu se kaikki tärkeää näissä eri vaiheissa, jolloin siitä tulee aika systemaattinen näkökulma. Tässä lambda onkin tuossa keskellä ja sitten nämä eri suunnat on niillä omilla symboleilla merkitty. Ja se mitä tavalla tavoitellaan eri yrityksissä, että se menestyisi ja yleensä työelämässä kehittää jonkinlaista ydinosaamista, jolla oltaisiin suhteellisen pitkällä kilpailukykyisiä tai toimintakykyisiä. Ja siihen liittyy tietyt kyvyt ja tietyt osaamiset ja tietyt resurssit. Ja tämä visualisointi on aika merkittävää kyky- ja osaamisen menetelmä tämän videon perusteella. No sitten tämä intentionaalisuus, mikä tuossa tuli jo esille, niin tämä lähtee periaatteessa Wilberin Integral Theory -nimisestä ajattelutavasta, jossa on 4 osaa. Tämä löytyy netistä paljonkin tietoa minä-käsityksestä, me-käsityksestä, sitten se ulkopuolinen ja ne, tai sitten niiden muiden omistama asia. Ja siitä keskeltä lähdetään rakentamaan tämmöistä asteikkoa yhdestä eteenpäin eri suuntiin näihin 4 osaa suuntaan ja sitten saadaan käsitys siitä, että mitä oikeastaan syntyy ja kuinka tämä todellisuus on muodostunut. Holarkia on siihen vastaava toisenlainen sovellus, joka pyrkii samalla tavalla näiden käsitteiden välisiä suhteita ratkaisemaan. Tämä on USA entisen aikaisemman presidentin Barack Obaman näkökulma. Tämä on siinä keskellä ja hänen kokemukselliset ilmiöt ja kulttuuri-ilmiöt ja käyttäytymisen ilmiöt ja sosiaaliset systeemiset ilmiöt on siinä mukana. Eli tämmöisen esityksen voi tehdä kenelle tahansa tai mille tahansa yritykselle. Sen perusteella, tiedon perusteella, mitä itsellä on. No, holarkia on sitten tämmöinen käsitteellinen malli, jolla voi kuvata aivan ihmeellisiä tasomuutoksia. Esimerkiksi orgaani, se on tietty elin ja sitten kuinka se jakaantuu pienempiin ja pienempiin osiin. Täällä on kaikkein pienimmät osat, mitä fysiikka pystyy yleensä löytämään. Ja tämä on monialainen, monitieteellinen näkökulma, niin kuin tässä Velikovski on väitöksessään tehnyt tämmöisiä hyvin monipuolisia kulttuurillisia holarkioita. Ja siinä on tietyt pelisäännöt, että tämmöisellä pallukalla on paikka, minne se kuuluu, ja sitten se etsii sivuttaa yhteistyökumppaneita, ja alaspäin se etsii semmoisen, että se haluaa tavallaan ohjata. Hyvin yksinkertainen periaate, mutta sillä on paljon sovelluksia. Tässä on yksi esimerkki holarkiosta. Se on systeemistaso, kulttuuritaso, yhtäläisyys ja universaalisuus. Siinä on sama piirteitä kuin tässä Wilberin teoriassa, mutta vähän eri tavalla näytettynä. Työkin voidaan määritellä tällä tavalla.
intentionaalisuuden mukaan. Työllä on vaidenta-arvoa ja mitä siihen kuuluu, nämä eri nurkat kertoo, että minkä se liittyy loogisesti eri suuntiin. Sitten arkkitehtuuri. On muodollisia arkkitehtuureita, jotka on suhteellisen jämäköitä kiinteitä. Tässä on kokonais Enterprise Architecture Zahmanin periaate sitä poimittu osa ja sitten yksinkertaistettu konteksti, konsepti ja systeemi. Sieltä löytyy nämä osat ja tässä näitä on käytetty viestintään tässä Meta-yliopiston videosarjassa yleensäkin hyvinkin laajasti. Sitten kun on saatu nämä kolme yläosaa mietittyä, niin sitten voidaan lähteä toteuttamaan ja levittämään sitä hyvää ideaa. Tässä on esimerkkinä juuri tämä esitys. Sillä lähdetään visuaalisuuden voimasta liikkeelle eteenpäin. Sitten on tämmöisiä epämuodollisia arkkitehtuureita, niin kuin Viable System -periaate, joka on kybernetiikan yksi ydinasioita. Määritellään ensin perustarkoitus systeemille, juuri tämä identiteetti, myöskin intentionaalisuus ja ympäristö. Minkälaista älyä sillä systeemillä on, minkälainen tulevaisuuden kuva. Sitten arkkitehtuuritaso, joka liittyy se, että kuinka se käytännössä toimii, minkälainen rakenne, miten se toimii ja toiminnallisuusprosessit kuvataan näillä alemmilla tasolla. Ja täällä on sitten se ulkopuolinen maailma, joka tämä liittyy kysynnän ja tarjonnan mukaan. Tämä on epämuodollinen arkkitehtuuri, mutta sinänsä hyvin merkityksellinen ja sitä olisi syytä käyttää hyvinkin paljon, koska se on hyvinkin käytännönläheinen. Ja sitten se toinen epämuodollinen arkkitehtuuriratkaisu, että meillä on agentti. Siihen kuuluu kaksi erilaista toisenlaista agenttia, niitä integroidaan ja saadaan tietynlainen uusi yhteiskuntafokus. Tämä on esimerkki tämmöisestä ideasta, mitä voi lähteä kehittämään. Sitten ihminen voidaan kuvata työssään toimimassa tämmöisenä arkkitehtuurina. Ja tämä poimittu yhdestä rekrytointisysteemistä, Make-nimisestä, ja siihen tulee luontevasti tämmöinen samanlainen arkkitehtuuri, analyyttisuus, määrätietoisuus ja näin edelleen. Ja tämä liittyy ulkopuolelle sopivalla tavalla, kun sen näin piirtää. Sitten tämmöinen muodollinen arkkitehtuuri, tämä laajempi arkkitehtuurin näkemys on tässä sillä tavalla, että siellä on arvot määritelty ylös. Niin kuin yleensäkin täälläkin puhutaan katsomuksen ja näkökulma, juridinen ja eettinen näkökulma, ne on niitä arvoja. Sitten arvon muodostus, siellä on asiakas-toimittajasuhteita ja sitten yrityksellä on tarkoituksena tuottaa voittoa, niin täällä on sijoittajat ja osakkaat näin alhaalla. IT-alalta löytyy muita hyviä arkkitehtuurimalleja, esimerkiksi palvelukeskeinen arkkitehtuuri SOA. Ja siinä on tietyt päätoiminnot ja sitä kautta voidaan kuvata, miten business toimii. Siellä on arvot, toimintatavat, tapahtumat, sisältö, luottamus. Tämä on niin sanottu VPECT-T-malli. Nämä on hyviä tapoja tiivistää yrityksenkin toimintaa, organisaation toimintaa. Sitten systeemit. Tämä on kolmas osa näistä visualisointinäkökulmista. Ja siihen kuuluu systeemimallit, joita on paljon. Tämä on Hitchensin periaate, Generic Reference Model. Ja siihen liittyy, systeemi ajattelee, se tekee ja on. Ja sitten siellä on käyttäytyminen, toiminnallisuus ja tämmöinen muodollinen olemis, niin kuin rakenteet. Ja tämmöisestä periaatekuvasta voi lähteä rakentamaan systeemiä, olipa se sitten uusi tai nykyinen. Tässä on toinen kuva systeemistä, miten sitä voi määritellä. Siinä on lehmät, jotka erottuu. Sitten lehmät on systeemeitä, niistä tulee esimerkiksi maitoa. Sitten ne suhteet, lehmän suhde meijeriin, siinä on reaktio ja sitten perspektiivejä. No, siinä on lehmien välinen perspektiivi tuossa kuvassa. Ja tässä on näkökulmia, miten systeemi toimii. Jokainen voi niitä sitten miettiä. Systeemikaavioita niin on negatiivisia näkökulmia, on tietynlaisia ongelmakohtia, mitkä yleensä tulee esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistusta on tässä mietitty. Jos lähdetään liian optimistisesti liikkeelle, niin todennäköisesti törmätään sinne jonkin seinään, mutta sitten jo lähdetään liian
matalalla profiililla niin voi olla, että ei saada oikeastaan tarpeeksi tuloksia aikaa. Ja jokainen iso hanke elää tässä näiden kahden näkökulman välisessä aukossa tai sitten ajatui johonkin umpikujaan. Tässä on 10 eri tapaa, miten hanke voi epäonnistua, ja näitä on tosiaan kymmeniä vuosia aikana kehitelty, ja nämä on oikein hyvä jokaisen osalta, joka tekee, on isoja systeemeitä rakentelemassa. Sitten miten voidaan voittaa näitä ongelmia, mitä tässä vasemmalla puolella on, niin tässä on yksi esimerkki, Katvoi-niminen luokittelutapa, jossa esitellään asiakkaat, toimijat, transformaatio, maailmankuva, omistaja, ympäristö, ja täällä sitten on erilaisia alanäkökulmia. Eli kun analysoi tämmöistä kohtaa, esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistusta, niin sieltä saa esille ne tärkeät toimijat, ja sitten mietitään niiden toimijoiden identiteettiä, niin kuin tuossa äsken oli puhetta, niin sitten ollaan jo suht pitkällä. Ja kun mietitään sitä identiteettiä, niin piirretään esimerkiksi tämmöinen ongelmakaavio. Tässä on muuttuja niiden välisiä nuolia, ja sitten mennään taso kerrallaan miettimään, että miten ne eri tasot toimii, miten kontrolli toimii, ja sitten vielä näitä näkökulmia. Eikä tässä on yksi tapa Biomatrix Web-nimisestä tekniikasta, joka se avaa tämän idean, tämän ongelman. Lähestyy sitä niin tarkkaan, että sieltä löytyy se varsinainen idea. Sitten tässä tulee edelleen tämä arkkitehtuuri, joka on ratkaisu näille ongelmille. Tai tässä käytetään tätä Katvoi-menetelmää, niin sitten edelleen voidaan siirtyä tähän kybernetiikan menetelmään ja sitä kautta saada selvitettyä, että mikäkin systeemi täällä toimii. Olipa sitten asiakas tai toimittaja tai muu. Tässä on pariskunta kuvattu niiden välistä reagointia. Heillä on jokaisella on tämmöinen näkyvä toimintatunnemaailma ja sitten näkymätön ajattelutapa, joka sisältää semmoisia asioita, mitä ei välttämättä itsekään tiedosta. Jos tulee joku ongelma riita, niin sitten tämä taempi osa voi olla se, joka aiheuttaa ongelmia. Säätöteoria tulee mukaan systeemikaaviossa. Meillä on tietty resursseja ja tässä on esimerkiksi kulutusta, mitataan jotain kulutusta ja tässä on vahvistusilmiö, joka on kriittinen, kuinka paljon vahvistetaan sitä asiaa esimerkiksi tässä näiden välisessä keskustelussa, mitä asiaa uskaltaa vahvistaa paljon ja saadaanko tarpeeksi hyvää palautetta toiselta puolelta, että pysytään molemmat asialinjalla. Kybernetiikka tulee tähän mukaan myöskin systeemikaavio, eli meillä on erilaisia palautesilmukoita. Ensimmäinen aste, toinen aste, sitten kolmas kybernetiikan aste tarkoittaa sitä, että tämä systeemi alkaa löytämään paikkaansa siellä yhteisössä. Sitä kohti lähestytään ja sitten kolmas sitä, että tämä systeemi alkaa muuttamaan osaksi. Eli jos vaikka joku yritys lähtee kehittymään, niin se on ensiksi tämä termostaatin tyyppinen yritys ja sitten se osaa kehittää itseänsä. Ja sitten jossain vaiheessa alkaa muodostaa ekosysteemiä ja sitten siitä tulee ekosysteemin osa. Enempi näistä asioista löytyy metalliopiston kirjoista. Tämä on aika looginen, tämä neljän tason kybernetiikan jakoselitys. Sitten näistä suunnista. Eli tässä niin kuin näkee erilaisia suuntanuolia eri suuntiin. Ja meillä oli 8 eri sektoria, niistä löytyy 8 eri suuntatyyppiä. Ja sitten vielä näitä nuolet voi olla erilaisia, ohut nuoli, paksu nuoli tai katkoviiva. Ja jos ajatellaan, että mennään tänne systeemiin päin, niin kuin tuossa äsken oli, se oli kybernetiikan yksi taso, että mennään sinne systeemiin päin, niin silloin saadaan tulkintoja maailmasta. Ja tulkintoja maailmasta ja miten systeemi liittyy siihen omaan ympäristönsä, niin tässä on tämmöinen kuva, tässä vasemmalla puolella tämä tasoero, kun me tarkastellaan vaikka tuota keskimmäistä tasoa, ja sitten siinä se on systeemi X. Ja siihen tulee tämmöisiä mentaalisia vaikuttavia asioita, ne on ihmisten arvoja, asenteita, omistajan käyttäytymismalleja ja näin edelleen. Ja sitten on looginen näkökulma, mitä siltä halutaan tältä systeemiltä konkreettisemmin ja mitä
tämmöisiä virtoja siihen tulee, inputteja, outputteja, informaatiota, materiaaleja, rahaa, energiaa näille. Ja sitten vielä tämmöisiä ehtoja, esiehtoja ja jälkeehtoja. Eli tämän systeemin X toimijakseen se pitää täyttää tietyt edellytykset, ja jos se onnistuu täyttämään, niin sitten pääsee tuonne kohti menestystä. Tässä on aika selkeä kuva, yksi periaatekuva systeemistä. Ja tietyt suunnat siinä on ylös-alas suunnassa, menee mentaaliset asiat ja loogiset asiat vasemmalta oikealle. Tämän tuossa suunnassa ja vasemmalta oikealle sitten varsinainen fyysinen vuorovaikutus, esimerkiksi tilaukset menee noin. Ja kekseliäisyys, onnistuneisuus, innovatiivisuus menee sitten tähän viimeiseen suuntaan. Eli täällä on tietynlaisia haasteita, keksintää, ideoita ja sitten niitä lähdetään toteuttamaan ja kiinteyttämään. No, intentionaalisuus on tätä, että lähdetään siitä systeemistä keskeltä ulospäin. Ja kaikki nämä nuolet on ulospäin, niin kuin näkee. Ja kun näitä systemaattisesti kartoittaa, joku poliittinen tilanne esimerkiksi, missä joku puolue on töpännyt, niin saadaan tämmöinen eheä näkökulma, että mitä pitäisi kehittää ja mitä taas ei. Tai mitä pitäisi vähintäänkin korjata, jos ongelmia. Sitten mennään tämmöiseen fyysiseen suorittamisen prosesseihin ja IT-näkökulmaa, eli miten kuvata aika, vaiheet, algoritmit, tässä on vaiheet A ja B ja C, ne voi olla myöskin toimijoita tai ohjelmiston moduleita A, B ja C, ja ne ohjelmistossa lähettää viestejä keskenään toisilleen, A lähettää Blle ja B lähettää Clle ja sitten se antaa paluuviestin, esimerkiksi tuossa tuolla tavalla, ja ne toimii sen mukaan tahdistettuna. Mutta se taulukoissa helposti sujuvasti voi esittää taulukkoina erilaisia ajallisia vuorovaikutuksia, että meillä on ensin konkreettinen maailma, sitten siitä tulee mielikuvia ihmisille, missä tätä oppivat, ja sitten ne saavat aikaan tietoa, ja sitä kautta syntyy esimerkiksi Wikipedia, ja sitten kun meillä on sitä tietoa, niin saadaan aikaan kehittyä. Virtuaaliyhteiskunta, Internet of Things, ja sitä kautta muodostuu se, että miten ihmiset kokevat tämän yhteiskunnan. Edelleen keksintöä voi kuvata näin vasemmalta oikealle, jolloin päädytään. Tässä on internetin synty vasemmalla tai tuossa alakuvassa. Sitten myöskin ympyrä on hyvä kuvaamaan sitä tiedon jalostamista. Meillä on tässä ihminen, joka saa älyllisiä haasteita ja sitten päättää kirjoittaa kirjan, tekee videon ja vie sen tietokoneelle ja opettaa koko maailmalle sen. Tässä on yksi tapa esittää tämmöinen idean jalostusperiaate. Mutta siellä IT-maailmassa, eli ohjelmistoissa, tiedot hyvinkin suuressa määrin on alettu kuvaamaan olioina ja luokkina. Jos meillä on täällä autoja, niillä autoilla on erilaisia tasoja. Tuolla on tämmöinen abstrahointi autosta ja konkreettisempia automerkkejä. Ja polkupyöräkin on kulkuneuvo, renkaallinen kulkuneuvo, ja mutta purjevene on myöskin kulkuneuvo, mutta siinä ei ole renkaita, niin näin saadaan käsitehierarkioita, ja sitten sitä kautta saadaan kuvattua tietynlaisia haasteita. Kaikki ohjelmointitehtävät on tietyllä tavalla haasteita, muuten niitä ei tehtäisi. Ja osa niistä ongelmia, sitten tämmöisiä arkkitehtuurimäärittelyjä on, että halutaan rakentaa jotain, ja sitten myöskin sovellukset, eli halutaan tehdä jotain johonkin tarkoitukseen. Ja sitten kun sitä tehdään, niin meillä on olemassa näitä olioita ja luokkia, ja niitä tarkennetaan, ja algoritmi on yksi tapa koodata niitä tietylle kielelle. Ja tässä on modernin ohjelmoinnin idea, on oikein lyhyesti sanottu. Ja tavallinen ihminenkin ymmärtää näitä käsitteistöjä, kun pikkusen paneutuu näihin periaatteisiin, niin ymmärtää, miten ohjelmistoihmisten kanssa voi keskustella. Ja tarkoituksena näissä on saada tavallaan todistettua se, esimerkiksi Suomen tila, miten joku kirja voi viedä sitä siihen suuntaan, että se tulisi harmonisempaa suuntaa. Ja näitä asioita voi kuvata erilaisilla logiikoilla ja taulukoilla, viemällä niitä Exceleihin ja muut vastaaviin, että laitetaan huonosta tilanteesta kohti hyvää, ja siellä on niin kuin tietyt elementit, mitkä toimitaan. No, tässä on enää kaksi symbolia jäljellä. Tämä kaksi tämmöistä visualisointitapaa. Yksi on kontrollointi, miten systeemeitä voi kontrolloida keskenään. Meillä on esimerkiksi virtauksia, puhutaan dynaamisesta asiasta, rajoite
periaate on semmoinen, että etsitään jostakin verkostosta, prosessista, semmoisia kriittisiä paikkoja, missä materiaalit, jotka tuolla on ABCD, erilaisia tuotteita, määriä tulossa tähän kohtaan, ja ne huomaa, että tässä kohti on tiukkaa, joka pitäisi myös jollain tavalla muuttaa tätä kokonaisuutta. Ja siellä löytyy omat tekniikat tietysti, miten tätä rajoitteita voi yrittää parantaa, sikäli kuin se on mahdollista. Tässä on Suomen tai yleensä kansantalouden simulointikaavio, jossa on vientituonti ja sitten erilaiset tulosiirrot, tulot ja kysyntä ja resurssit. Ja tämä on tietty tapa kuvata talouden virtoja. Näitähän on tietysti muitakin, mutta yleensä mennään vasemmalta oikealle kuvaamaan ja sitten saadaan jotain lopputulosta, jota sitten pyritään minimoimaan, optimoimaan. Staattisia suhteita. Tähän kybernetiikka antaa ohjeita, että on tietyt kohdat, mikä pitää panostaa. Se, milloin aloitetaan joku asia, kun valtuutetaan joku johto tekemään joku asia, esimerkiksi iso hanke, joku yritys, olemassa oleva yritys tai uusi yritys, valtuutetaan se johto tekemään jotain, ja siellä on tietyt menetelmät, että se käyttäen käynnistää toimintoja ja ostaa tukitoimintoja ulkopuolelta. Ja tarkoituksena on saada tiettyä tavoitetta ja tiettyä tulosta aikaan. Ja siihen liittyy ehkä niin kuin rahoittajat, jos tässä on vaikka valtiohanke, opetusministeriö, niin kaikki, jotka rahoittaa sitä, ne haluaa myöskin säädellä sitä, että se pysyy kurissa tämä hanke, mikä tässä keskellä on menossa. Ja tarvitaan auditointitapoja, että ymmärretään missä vaiheessa se on, onko se kesken vai valmis, ja tietynlaiset kriteerit, miten sitä voidaan selkeästi käsitellä. Esimerkiksi tässä Suomen sotessa, niin siellä ei tämä puoli ole ollenkaan toiminut. Ja tämä neljäs sektori, neljäs kohta tässä taulukossa on oppiminen, sisäiset prosessit, kuinka näitä yhteiskuntasuhteita voi tässä kehittää. Niin tämä perustuu juuri siihen, että meillä on tietty auditointi, saadaan tietoa ja sitten sitä tietoa viedään näihin prosesseihin, ulkopuolisiin prosesseihin ja sisäpuolisiin prosesseihin sen mukaan, miten se on määritelty. Ja kierretään tässä kaaviossa niin, että saadaan tulosta aikaa. Ja tässä on tietyllä muutamalla symbolilla A ja D kuvattu tosiaan, mitä ostetaan ulkopuolelta, ja 1-3, näitä voi olla tietysti enempikin, niin on ne vahvat omat sisäiset toiminnot, joita pyritään tekemään. Ja tämä on hyvin modulaarinen näkökulma, ja tämmöisistä modulaarista paketeista voisi rakentaa isoja systeemeitä, niin että ne toimii keskenään vielä hyvin, kun siellä on ne selvät nurkat, joiden mukaan toimitaan. Sama asia vähän täsmennettynä on tässä tehty, tämä tehty tämmöiseksi yleiseksi business model malliksi. Business motivation model on tämmöinen periaate, mistä tämä on poimittu. Se on missio, visio, suunnitelma ja näin edelleen. Siinä on 5x5 matriisi, joka kuvaa aika tehokkaasti, miten yrityksen pitäisi kehittyä ja toimia. Eli sen pitäisi ymmärtää nämä kaikki osat pitää kunnossa. Sitten tulee vielä tämä vastaava kuva, mikä äskenkin esiteltiin. Eli tämäkin on virtausta. Meillä on arvonmuodostus, toimittaja, asiakas. Tämä on näin päin tässä. Ja sitten siellä on suhteet toimittajiin ja edelleen. Ja sitten alimmaksi tulee se hyvinvointi, mikä se tuottaa omistajille. Viimeinen kohta tässä on ideointi, eli kun kehitetään uutta, tehdään uusia tuotteita, rakenteita, yrityksiä, mitä tahansa uutta hienoa, niin lähdetään liikkeelle merkityksestä, määritellään se identiteetti, intentionaalisuus graafina, ja sitten lähdetään rakentamaan arkkitehtuuria, esimerkiksi tämä matriisikaavio. Sitten saadaan aikaan toiminnallisuuksia, niitä yhdistellään. Täällä lähestetään IT-käsityksiä täällä. Ja yhteistoiminta, kun rakennetaan tätä konseptia, olipa sitten vaikkapa uusi puolue tai muu, niin hunajakennomalli on yksi hyvä tapa rakentaa sitä sillä tavalla, että siinä on näitä tietynlaisia soluja, kennoja, jonka sitten järjestetään, parkataan tietynlaisia tiimejä, missä laajuudessa mikäkin halutaan tehdä. Mutta
kun on tämmöisiä tietynlaisia suhteellisen kiinteitä paketteja, niin, niin löytyy se oma harmonia, oma identiteetti jokaiselle ja sitten kokonaisuus alkaa pelaamaan. No, ideointia voi edistää joko vaiheittaisella kehityksellä, tämä on perinteinen vesiputousmalli, ohjelmiston kehitysmalli myöskin, se on verifiointi olemassa myöskin, ja ylläpito. Ja tällä tavalla voi kehittää. On periaatteessa kehitetty ohjelmistoja, mutta tämä on tietyllä tavalla joutunut pois muodosta, kun on tullut ketterä kehitys. Se on kuitenkin isossa vaativissa hankkeessa ehdoton tämä vesiputousmalli. No, jos me lähdetään tiedon mukaan etenemään, niin on hyvä saada aika ensin introduction, eli kuvaus, johdanto ja sitten laajin toteutus, mikä sillä voi olla, on noduction. Tämä on whole system change-periaate. Ja tällä tavalla voi lähestyä myöskin tätä tulevaisuutta, jos pystytään määrittelemään iso kuva muutaman vuoden päähän tai vielä kauemmaksi, niin saadaan innovoitua kehityshyppyä, miten siihen kehityshyppyä, miten se voidaan varmistaa. Siinä löytyy tiettyjä menetelmiä mukana ihmisten käsityksestä. No, modus on verbin tapaluokka, ja sitä käyttää voi tietyllä tavalla jäsentää omia ajatuksia, että mitä tällä hetkellä on, mitä on tulossa, miten joku muuttuu, esimerkiksi liikenneonnettomuuksissa, mikä on mahdollista, voiko kolarit estää, pitää mennä, pitäisikö autoihin vaatia jotain lisävarusteita, ja jos päädytään siihen, että pitäisi, niin miten se sitten käytännössä, pitäisikö muuttaa lakeja ja näin edelleen. Tässä on viisikohtainen luokittelu, joka kertoo näin taso kerrallaan, mitä jonkin tietyn ongelmaan pitäisi tehdä tai kannattaisi tehdä. Ja kuinka se sitten tiedollisesti voi jalostua, niin meillä on ensin se johdatus, introduction ja adduction-nimisiä käsitteitä, ajattelun eri tapoja, joiden mukaan etenemällä mahdollisesti parhaimmassa tapauksessa päädytään tähän tapauksessa, että voidaan rakentaa käytännön verkosto esimerkiksi. Täällä kun puhuttiin kolareista, niin käytännön verkosto Suomen tasolle tai maailman tasolle estämään ongelmia. Saamaan liikennettä parempaa kuntoon. Pragmatiikka on sitten sitä käytännön arviointia. Tuolla tavalla tiedollisesti voi jalostua joku hanke. Ja sitten siinä on siihen mentaalisia kynnyksiä, että en aluksi haluat tehdä, mutta sitten lopulta, että joo, kyllä mä halusin ja sainkin sen tehtyä. Se on tämä noduksen tai joku produktiovaihe tuossa. VPEC-periaate, josta tuossa oli äsken puhettakin, niin saattaa semmoiset osat kuin arvot, sisältö, toimintatavat, tapahtumat ja luottamus. Ja luottamus on se, mikä viimeksi on se, mitä se lopullinen päämäärä, että jos me saavutaan luottamusta, niin nämä kaikki muutkin asiat on onnistunut tehdä hyvin. Jos vielä hunaekonomalli tarkemmin katsottuna, että tämäkin on jäsentynyt samalla tavalla kuin aikaisemmat visualisointisuhteet, että täällä vasemmalla on se, mistä me saadaan jotain inputtia, ja oikealla on sitten se, miten se outputti, että ne tuotteet ja palvelut, miten ne voidaan toimittaa asiakkaalle täältä näin. Täällä on nämä päämäärämäärittelysolut myöskin. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että yritys voidaan organisoida tämmöisiksi päätoiminnoiksi ja siellä voidaan sitten palkata sopivia ihmisiä sopiviin paikkoihin tekemään näitä asioita, että kaikki toimii hyvin. Kuinka sitten toteuttaa tämmöinen iso hankala vaihe, esimerkiksi sosiaaliturvauudistus, niin tässä on ideaalinen tapa tehdä se. Meillä on oletus tietystä demokratiasta, jossa ensin sovitaan se, mitä tehdään, eikä sen jälkeen enää riidellä. Ja sen jälkeen kaksi toimintaan selvitetään kovat rajoitteet, hard constraints, eli mitä laki velvoittaa, mitä mahdollista yleensä tehdä. Sen jälkeen päästään teknologiaan, sitten toiminnallisuuteen, sitten täällä on Demingin ympyrä, se voidaan iteroida, ja täällä voi määritellä arkkitehtuuri. Ja tämä on kuvan tarkoitus esitellä sitä, että vaihtamalla systeemistä näkökulmaa toiseksi ja visuaalista näkökulmaa toiseksi, niin päästään suoraan tästä keskipisteestä, eli sitä
aloitusta palvelusta, tässä 3.4.5, eteenpäin sen seuraava versio, seuraava versio, seuraava versio, samalla tavalla kuin IT-alalla parhaimmillaan tehdään. Eli ei hylätä sitä aikaisempaa työtä, vaan pystytään tarkentamaan, parantamaan. Jos on hyvät menetelmät, niin siinä ei tule epäonnistumisia, vaan tämä hommamme etenee tietyssä sopivassa aikataulussa, niin kuin konsulttiyrityksessäkin, niin näin pärjää pitkällekään, jos ne ei pysty tämmöistä systematiikkaa hoitamaan. Täältä tulee palautetta ja tarkennuksia tietyllä tavalla sovitusti. Eli 4 vaiheessa projekti valmiiksi. No, muita visualisointitapoja, tässä on esimerkki IBM:stä. Ja IBM on laskenut, että vuonna 2012 niin maailman systeemien kokonaisarvo on 54 biljoonaa dollaria, eli se ei tarkoita miljardia, vaan se on se seuraava yksikkö siellä. Eli tämä on aivan valtava määrä, kuinka paljon systeemeihin maailmanlaajuisesti on varautunut varallisuutta, pääomaa ja sitten se varsinainen omaisuus, mikä siellä on, esimerkiksi maailman elintarviketuotanto tai maailman sähkötuotanto, koulutus ja näin edelleen. Eli systeemiajattelu on näin tärkeä kuin saada nämä kaikki systeemit toimimaan mahdollisimman hyvin keskenään yhteen. Ja sen takia siinä tarvitaan näitä visualisointitapoja erilaisia, että saadaan infrastruktuuritkin kuntoon joka paikassa. Sitten kuvien arvioinnista, sen informaation arvioinnista, niin John Sovasta oli jo tässä puhettakin, niin hän on ansiokkaasti täällä julkaisussa kertonut, että miten havainnoista päästään toimintaan ja missä vaiheessa päästään, täällä lyhyempiä ja pidempiä ketjuja. Samoja asioita, mitä äsken puhuin, havainto, induktio, abduktio, deduktio, aktion. Ja me mietitään työssämme, tietotyössä, mitä syntyy, tietämystä kerääntyy eri lähteisiin ja sitten tehdään kekseliäisyyden mukaan teorioita, sitten niitä päätetään, käytetään ja se muuttaa maailmaa. Varsinkin keksijät ja tutkijat käyttävät tuota periaatetta. Ja sillä keskellä on käsitteelliset kaaviot, skeemat. Skeemojen esittämiseen kaikkein parhaiten sopii visuaaliset esitykset ovat. Logiikka on tietysti toinen, mutta visuaalisuus on se, mikä helpommin avautuu ihmisille. Ja esimerkiksi voidaanko joku asia valmistaa, joku uudenlainen tuote, niin että apukäsitteitä oli introduction on johdatus johonkin tuotteeseen. Sitten produktio tarkoittaa sitä, että se voidaan tehdä tuotteeksi ja noduktio tarkoittaa sitä, että se voidaan levittää maailmanlaajuisesti tai niin paljon kuin halutaan levittää. Ja tässä on osavaiheita ensin arvioida se modus, eli tapaluokka, mitä voidaan tehdä näille, jotta saadaan seduktio. Ja sitten tämä loppuosa, konseptisysteemisuunnitelma toteutus, niin tähän löytyy erilaisia menetelmiä, tapoja, kuinka tämäkin viedä eteenpäin, jos vaan tiedetään tuo duktio taas tarpeeksi hyvin. No, tässä on esimerkkejä, miten Meta-yliopisto on tehnyt näitä erilaisia esityksiä. 200 videoita, tämmöisiä oikein kilpailevia tämän tason esityksiä ei ole. Ja tämä esimerkkinä metatekoäly, joka on uudenlainen tekoälykonsepti. Ja siinä on sama idea, laitetaan liikkeelle kontekstista, koneajattelusta, meta-ajattelusta. Mitä on meta-ajattelu? Tämä voidaan käsitellä, mitä se on ihmisessä, mitä tässä on koneessa, että saadaan se meta-tekoäly esille. Ja tässä on tarpeen selvittää semantiikka tietokoneiden välillä, jotta saadaan se tieto toimimaan. Ja tämä on tietynlainen haaste, koska tietokoneet eivät välttämättä ymmärrä toisiaan. Ja tarpeiden integrointi on tämä metatekoälyn pääidea, kuinka saadaan kysyntä ja tarjonta sopimaan keskenään. Ja sitten siinä määrittelypuolella kuvataan viestit ajatusten sisältö metatasolla ja päädytään siihen, että mitä saadaan aikaan. Tietynlainen käytännön teknologia tässä koodaus ja dekoodaus yhdistyy, eli ajattelun perusasiat yhdistyy. Tässä on sama asia kuvattu
tämmöisenä kaviona, jossa on 8 eri sektoria, ja näillä on samat symboliset esitykset, mitkä tässä on jo kuvattu esille. Lähtökohta, teoriatieto, vuorovaikutuksellinen uudistaminen, organisoituminen, mitä ammatteja siihen liittyy, mitä tuotteita siihen liittyy ja minkälainen visio on. Täysimerkki siitä, kuinka voidaan tämmöinen iso laaja konsepti suunnitella hyvin tehokkaasti tällä isolla sointitavalla. Ja se on mainio käyttää joukkoistamiseen, koska nämä eri modulit voidaan hajauttaa ja laajentaa ja levittää maailmanlaajuisesti eteenpäin. No me täällä yliopiston puitteissa on suunniteltu erilaisia yhteiskuntamalleja, maailmanmalleja. Tässä on tämmöinen neljän tason periaate, jossa lähdetään siitä, että meillä on mielekäs elämä. Työllistyminen on yksi osakohta ja talouden elpyminen on yksi osa ja yhteiskunnan kokonaisuudet on yksi. Ja tämä kuva liittyy myöskin Wilberin kaavioon, intentionaalisuuskaavioon, eli näillä eri visualisointitavoilla voidaan tämä ensin avata tähän tasoon ja sitten lähteä tarkentamaan niin paljon, että me todella saavutetaan se, mikä halutaan, jos vaan rajoituksia ei ole liikaa. Tästä on erilaisia esityksiä, kuvioita. Ja metayhteiskunta on sellainen rakenne, että siellä on näitä systeemisiä malleja, mitä tässä äsken kuvattiin tietyllä tavalla infrastruktuurista lähtien ja ylemmällä tasolla asti. Ja näistä on enempi näissä kirjoissa, että jos tässä videossa ei kaikkea ehtinyt oppimaan, niin kun lukee näitä kirjoja, niin sieltä löytyy se tieto. Mitä tässä on sitten opittu? Tämmöisiä vastaavanlaisia juttuja ei oikeastaan ole olemassa. Ne on enempi, on olemassa erilaisia työkaluja. Sitten UML IT-alalla on ne omat juttunsa ja sitten tämä ohjelmistojen terminologiaa ja käytäntöjä, mutta tämmöistä vastaavanlaista ei, kun meta-yliopiston konsepti ei löydy. Ja tämän tarkoituksena on selkeyttää ajattelua. Tässä on Demangin ympärä, joka myöskin selkeyttää tietyllä tavalla ajattelua. Se vaiheistaa sitä. Meillä on Active and Do Check, ja sen ulkokehälle voidaan saada helposti aktivointi, haasteet, mittarit, kehittyminen, jolloin edelleen tässä sama visualisointi, ajattelu, mikä tässä on esitetty, toimii. Ja tämä sopii viitekehyksenä kaikkialle yleisesti. Ja parhaiten sitä voi käyttää oppimisessa, opettamisessa, työssä, viestinnässä ja esimerkiksi kehitettäessä tekoälyä. Laita liikkeelle konkreettista maailmankuvasta, kartoittamaan mitä on mentaalinen näkökulma, ja tämä on nimenomaan systeemiajattelua suurilta osin. Se tietyllä tavalla paneutuu tähän mentaaliseen puoleen, joka monesti hyvin monet muut menetelmätieteen alat unohtaa sen ihmisten ajattelun. Ja keinotekoinen ajattelu on juuri tätä tietoyhteiskunta-ajattelu, IT-ajattelu ja systeeminen näkökulma on sitten vielä se kerros, joka pystyy ymmärtämään nämä kolme alempaa kerrosta. Ja ratkaisukeskeinen ajattelu oli sitä, että pystytään soveltamaan systeemistä ajattelua. No niin, tässä oli esitys meta-yliopiston visualisointitavasta, joka on kombinaatio erilaisista muista näkökulmista. Ja tämä on jo aika lailla järjestynyt, organisoitunut. Siinä on selviä sektoreita, rooleja, tehtäviä, alueita, ja se käy melkein mihinkä tahansa. Ei muuta tällä kertaa, kun